Hei hei! Sä tulit jo. Tuu vaan hei sisälle, mä tulin just ratsastamasta. Sori hei tää sotku. Täällä on jätkät tullut kotiin samaan aikaan näin kuin aina tähän aikaan päivästä. Haisevat kamat täällä pitkin ja poikin. Hei, sillä välin kun toi kahvi tippuu, niin mä pilkon sipulin ja laitan ton lohen uuniin. Niin hyvä, kun toi lohi onkin, niin mä en kerta kaikkiaan voi sietää sen lohen hajua. Mä poistan sen tällä lampeperkerillä täältä. Onks tää sulle tuttu? Tää on ihan mieletön tuote. Vaan sytytän sen, annan palaa sen 2 minuuttia, puhalan sen sammuksiin. Eli mä kuumennan vaan ton katalysaattorin tossa ja sen jälkeen se alkaa toimia ja pilkkoo tätä epäpuhtauksia ja poistaa hajut. Tämä on kehitetty 1800-luvulla sairaalaolosuhteisiin estämään kulkutautien leviämistä. Nykyään sitä käytetään kodeissa ilmanpuhdistajana ja huonetuoksuna. Tämä on siitä uskomaton tuote, että tämä poistaa huoneilmasta kaikki pahat hajut. Mä oon itse käyttänyt tätä lamppua jo vuosia. Keittiön lisäksi mulla on näitä makuuhuoneessa, eteisessä, kylpyhuoneessa ja onpa teineilläkin omansa.